No Pia tässä, hei. Mä halusin tänään jutella hetken sulle siitä, että mistä sun tunteet syntyvät. Me vietetään silleen yleisesti ottaen paljon aikaa erilaisissa tunnetiloissa, mitä me yhdistettäisiin nimellä stressi. Olkoonkin se ahdistuksen muodossa tai jännittyneisyyden muodossa, epävarmuuden muodossa, pelon, huolen, missä tahansa muodossa tavallaan stressi ilmeneekin, niin me usein jollain tapaa halutaan siitä tunteesta pois. Me koetaan se tunne ja me uskotaan samalla, että stressin tunne syntyy jostakin asiasta meidän ulkopuolella. Olkoonkin se asia työmäärä, työn laatu, työn puuttuminen, rahatilanne, jokin ihmissuhde, missä ei tuntuu, että ei ole hyvä olla, mutta jokin niin kuin asia ulkopuolella. Se näyttää hyvin vahvasti siltä, kun me ollaan stressaantuneita, että jokin asia, jos olisi eri lailla, niin meistä tuntuisi erilaiselta. Ja me myös niin kuin vastustetaan toisin sanoen usein sitä tunnetta, mikä meillä on. Me ei haluttaisi kokea ahdistusta, masennusta, ärsyntymistä, kiukkua. Ja koska me ei haluta kokea sitä, niin me luonnollisesti reagoidaan jollain lailla siihen tunteeseen, kun se meille tulee. Olkoonkin se vaikka kiukku. Esimerkiksi kun mä itse tunnistan, että jos lapset kovaäänisesti kinastelee, niin mä jossain vaiheessa huomaan, että munkin sisällä alkaa tapahtumaan. Että mä haluaisin, että olisi hiljasta ja mä haluaisin, että kaikki rauhoittuu. Ja mun sisällä alkaa tavallaan se mun ajattelu kiihtymään ja se antaa mulle semmoisen tunteen. Jos en mä ymmärrä, että mitä mussa alkaa tapahtumaan, eli mun ajattelu kiihtyy, niin mä kuvittelen silloin, että se mun tunne tulee niistä lapsista. Ja koska mä haluan tunteesta pois, niin mä reagoin siihen ehkä sanomalla lapsille, että nyt pitää olla hiljaa tai nyt pitää rauhoittua. Ja mulla menee paljon energiaa toisin sanoen sen mun tunteen niin kuin manageroimiseen tai siihen, että mä haluan päästä siitä pois. Sen sijaan, että mä niin kuin kohtaisin sen tunteen siinä hetkessä. Se on hirveän inhimillistä, että kun me ajatellaan valtavasti, tuhansia ajatuksia päivässä, ne tulee niin kuin nopeassa tahdissa, että me ei aina niin kuin pysähdytä tavallaan tiedostamaan, että okei, että tämä tunne aina tulee minusta itsestä ajatuksen kautta. Ja meillä on paljon energiaa kiinnittyneenä siihen, että miten me muutettaisiin sitä kokemusta sen sijaan, että me yksinkertaisesti vaan tunnettaisiin, mitä me tunnettaisiin. Mä puhun paljon mun verkkokursseilla ja valmennuksissa 3 prinsiipistä. Ajatuksen, tietoisuuden ja universaalimielen prinsiipistä, aineettomista faktoista, mitkä selittää meidän kokemuksen elämästä. Ja jossain määrin ihmiset kokee helpotusta heidän stressiin, jotkut kokee todella paljon helpotusta. Niin kävi mulle itselleni muutama vuosi sitten, kun mä tavallaan ymmärsin tämän oman mielen voiman ja myöskin sen faktan, että musta on aina niin kuin mielen selkeyttä ja mielen rauhaa, vaikka musta tapahtuisi minkälaisia tunnekokemuksia ja minkälaisia ajatuksia hyvänsä. Mä oon myös törmännyt siihen, että jossain kohtaa ihmiset alkaa haromaan lisää. Ne on saanut kokemuksia siitä, että okei, mä palaudun mun kokemuksista ja mulla on hyvä olla, mutta sitten mieli alkaa jossain vaiheessa harvoin lisää. Mun täytyy oivaltaa lisää. Mun ei pitäisi tuntea enää näitä
tunteita, mitä mä tunnen, koska mun pitäisi ymmärtää, että se syntyy mun ajattelusta. Ja jollain lailla siitä 3 prinsiipistä muodostuukin semmoinen älyllinen niin kuin, prosessi, missä yritetään ymmärtää, että missä minä olen nyt. Että minä tunnen vaan minun ajatuksen tällä hetkellä. Se on vaan ajatus. Sen sijaan, että me oltaisiin tässä hetkessä, tässä kokemuksessa, todistamassa, miten ajatus, tietoisuus, universaali mieli on meissä. Me olemme se. Me ollaan kokemassa elämää, luomassa kokemusta elämästä meidän ajattelun avulla. Ja se tavallaan on ja tapahtuu. Ja me voidaan ymmärtää, että ne aineettomat faktat selittää meidän kokemuksen. Mutta me ei saada niistä niinku älyllisesti kiinni. Se ei ole mikään oppi, mitä sovelletaan, mitä yritetään missä yritetään oivaltaa lisää. Se yritys oivaltaa lisää syntyy usein jonkin vastustamisesta. Halu syntyy usein siitä, että haluaa jostain pois. Ja mä oon huomannut sellaisen asian, että on yksi asia etsiä mielenrauhaa tai oivaltaa mielenrauha. Ja toinen asia luottaa niihin prinsiippeihin, luottaa universaaliin mielen, universaaliin älykkyyteen elämän takana, tuoda meille täysin uusia oivalluksia itseemme, ihmissuhteisiimme, työhömme tai elämään liittyen, kun me itse ollaan vastaanottavaisessa tilassa. Ne on niitä tärkeimpiä oivalluksia, mitkä muuttaa meidän elämää. Ei ne oivallukset, mitkä liittyy 3 prinsiippiin. Ja mä halusin tehdä tämän videon, koska mä näen, että se yritys tai halu nähdä enemmän, ymmärtää enemmän, vie usein meiltä sen mahdollisuuden oivaltaa aidosti meille tärkeitä asioita meidän elämäämme koskien, että me nähtäisiin jotain uudessa valossa, koska meidän mieli on varattuna, koska meidän mieli on niin täynnä ajattelua, haluja siihen liittyen, että meidän täytyy saada lisää oivalluksia, meidän täytyy saada lisää ylimaallisia onnen kokemuksia tai rauhan kokemuksia. Me tavoitellaan koko ajan pois tästä hetkestä, missä tapahtuu se meidän kokemus, ajatuksen, tietoisuuden, universaalin mielen, prinsiipin, faktan, voiman ansiosta. 3 prinsiippiä on selitysmalli. Se selittää, miksi meistä tuntuu, miltä meistä tuntuu ihmisenä. Jolloin me ymmärretään, että riippumatta meidän itseluodusta kokemuksesta, mikä tahansa se onkaan, meistä löytyy aina hyvinvointia, mielenselkeyttä. Se auttaa meitä navigoimaan elämässä. Se auttaa meitä toimimaan ihmissuhteissa ehkä viisaammin, kun me ei olla sen tiedostamattoman mielen vietämissä ihan joka hetki. Kun me ymmärretään, mistä meidän tunteet oikeasti syntyy, että kukaan muu, mikään tilanne ei saa niitä aikaiseksi, vaan me luodaan meidän ajattelusta. Ajattelusta käsin se. Ja joskus on hyvä lukea kirja, on hyvä käydä kursseilla, valmennuksissa, jotta saa sellaisen perusymmärryksen.
Ja jossain kohtaa on hyvä jättää ne kirjat sivuun, jättää ne kurssit sivuun ja todistaa se omalla kohdallaan. Tutkii tavallaan tätä hetkeä, omaa elämää ja todistaa, miten siinä tapahtuu se kokemus, miten musta tapahtuu tunne. Ja ymmärtää, että se on sen ajatuksen voimasta, mutta et lakata vastustamasta sitä. Lakata yrittämästä päästä pois siitä tunteesta, missä on, koska siinä ei alun perinkään ole mitään vikaa. Se on syntynyt ajatuksesta. Se ei ole niin kauhean vakavaa. Sillä kun sä asetut tähän hetkeen, niin oot halukas tuntemaan, mitä ikinä sä tunnet. Ymmärtäen, että sille ei ole mitään syytä tai syyllistä, vaan se on ainoastaan yhdenlainen kokemus tapahtumassa sinussa. Sä saatat todistaa jotain ihan mieletöntä. Sä saatat todistaa sitä, kun se tunne, missä tahansa sä oot, alkaa repeillä niin kuin pilvet taivaalla. Se katoaa jonnekin, mikä tahansa tunne, ihana tunne, kamala tunne, niin se on kokemus, joka tulee suhun niin kuin pilvi tulee taivaalle. Sen ei ole tarkoitus jäädä. Jos se sun kokemus, mitä sä halajat koko ajan, on onnellinen ja iloinen, niin se ei ole kovin pysyvä. Sekin on niin kuin pilvi. Se syntyy sun sisällä ja se menee ohi sun tietoisuudesta. Ja se mielen nälkä jäädä kiinni yhteen kokemukseen on itse asiassa kaiken meidän kärsimyksen syy. Koska me ei silloin aidosti ymmärretä sitä, että mitä meissä on aina. Me nähtäisiin se ihan itse, jos me suostuttaisiin olemaan läsnä tässä hetkessä itsellemme ja näkemään, että se ei ole kovin vaarallista kokea mitään tunnetta. Sitäkään tunnetta, mitä on vältellyt kokevansa. Oliko se viha, häpeä, suru, ärtymys tai mikä tahansa, mikä on niinku ajatellut, että tämä on niinku huono juttu. Mitä ei halua nähdä tai mitä ei halua kuulla jossain toisessa ihmisessä, minkä helposti tuomitsee. Että antaisikin luvan itselle tuntea se ja huomata, että sä et ole se tunne. Se tunne ei kerro sun elämästä. Se on tavallaan elämän virtaa, mitä tapahtuu, mitä menee sun läpi, mikä saa mennä omia menojaan, mikä ei tarkoita yhtään mitään. Siinä on totaalinen vapaus, kun ei vastusta mitään. Ja mä en tarkoita sitä, että sä olisit passiivinen elämän suhteen, että sä et tekis asioille mitään. Vaan että sä ymmärrät, että sun sisäinen rauhantila ei ole riippuvainen mistään ulkoisesta. Se on sun sisäisen kodin löytämistä. Ja siitä käsin on todella paljon helpompaa elää, kuin jos sä elät siitä tilasta käsin, että sä vastustat elämää, sä vastustat ihmisiä, vastustat tunteita. Se vie valtavasti energiaa. Koska kun sä koet enemmän mielenselkeyttä, kun sä koet enemmän ymmärrystä siitä, mistä sun tunteet syntyy, niin sä kuulet enemmän sun omaa intuitiota. Se on sun sisäinen viisaus, mikä on sun syntymäoikeus, mikä ohjaa sua läpi elämän, jolloin sun ei tarvitse miettiä niin paljon, mitä tehdä, mitä ratkaisuja sun täytyy löytää ongelmiin, vaan enemmänkin nähdä, että miten mielen aktiviteetti, runsas ajattelu joskus estää meistä kuulemasta sitä, mitä me jo tiedetään. Mä halusin sanoa lopuksi, että sussa itsessä on ihan kaikki, mitä sä tarvitset ja etsit. Ja sussa itsessä on myös kaikki, mitä sä pakenet. Ja vain kohtaamalla sen, mitä sä pakenet, sä voit aidosti vapautua ja oivaltaa itsessäsi ihan uuden tason, mistä käsin sä voit elää, tehdä töitä, tavata ihmisiä. Taso, missä sä voit kokea vapautta
rauhaa, myös liudan tunteita ilman, että ne on sulle ongelmia. Mulla on nyt syyskuussa valmennuspäivä, mielenkirkkauteen valmennuspäivä Helsingissä Kaivopuiston liepeillä. Ja jos sä aidosti haluat, että sä oot valmis niin kuin heittäytymään itseesi, löytämään itsestäsi semmoisen hyvän tilan ilman sitä halua etsiä huippufiiliksiä, vaan enemmänkin sitä ymmärrystä, että sä oot aina okei, vaikka sun ympärillä tapahtuisi mitä, niin sä oot lämpimästi tervetullut mukaan sinne. Ja sä löydät lisää tietoa mun nettisivuilta, eli www.nordic päättyy c-hän, insight.fi, niin sieltä sä löydät lisää tietoa tulevista kursseista, verkkokursseista ja myöskin henkilökohtaisesta mentoroinnista, että jos sä haluat tavata Henkkoht Helsingissä, Espoossa, Inkoossa tai sitten tietokoneen välityksellä Skypein kautta, niin sekin onnistuu, jos sä asut kauempana. Ehkäpä nähdään jossain paikassa tai kurssilla, mutta kaikissa tapauksissa mä toivon sulle lisää mielenkirkkautta ja mukavaa päivän jatkoa. Moikka!